Vihdoinkin vapaa päivä. Tänään mä aion vaan rentoutua. Eikö sun pitänyt viedä roskat? Mä olin just viemässä. Mikä tää sotkukin on myös? Kauan tääkin on ollut täällä. Kylläpä se jaksaa nalkuttaa. Mun päivä menee pilalle. Mäkin oon seissyt tässä viikon. Tavaratkin ihan levällä. Mä en jaksa kuunnella enää sekuntiikaan. Hei, mulla oli täällä jemmassa nää korvatulpat just tällaisia tilanteita varten. Äkkiä nää korviin, niin kohta on ihanaa. Ihana hiljaisuus. Kuulitko? Pelasti säkin parisuhde ja säästä itses nalkutukselta. Hasbron Party Earplugs oikeasti toimii ja näitä sä voit saada nyt oloapteekeista sekä verkkokaupoista. Näin voi muuten myös käyttää kesän festareilla, konserteissa ja klubeilla. Ota testiin.